Nyt jo. En mä oo. Kaikki sieltä. All city. No ei sen ole. No kuuleks? Sä meinas ammu lisää, sä meinas sit osuu tähän yhtä päähän. Vielä, jatka spreitä. Mä sanon sit ku, nyt spreijaa. Free fire. Ei mun vielä kuule näissä. Nice. Toi pitää kyllä ottaa videolle. Mut sit Otto kinkaa muut siinä, se on. No bämmääs. Mitä? Kiitos Delta. Mitä? LOL! Mitä? Eetu vika tuolla radioruun, se nobi. Älä nyt anna mitä vitun DH-info, oh my god. Nyt vois painaa miinusta. Ei, kun mulla on vaan niinku kännykällä tureita. Olkeen mä, mihin mä tarvitsen? En mä tarvitsen. Vai! Saatana! Ei mikään mulla. Oh my god. Heat scale, hood scale. No niin. Alta bliat. Surprise motherfucker. Mistä on pizza? Mä en syödä tota pizzaa, koska on aivan vitumainen nälkä. Come on! Mun korvat. Vittu, mun ei ollu pää vai? Flashuja, la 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 Eetu miksä Just VP, sanotaanko näin? No 7-8, molemmat siellä. Yks siin shortilla, yks tulee shortilla. Tästä pinne apu. Nois! Sit se osuu mun. Se oli RNG. Pitää olla brave ja mennä tosta läpi. Moi Oskari. Oh, okei, tää on oma niin vittu. Tää on huono pelaa. You got this. Mitä? I'm defusing the bomb. Painan ykköstä ase, ei tuu käteen. Se on taas täällä, ei oo. Vent. Se on oikea. Se on tätä. Okei. Okay. Ei depu. Vittu nää on paskoja. Miinusta. Aha, okei. Okay. Aha. Mitä se on tapahtunut, Eetu? Mitsi reiskuittaa ihan just. Ei ihan mitään. Ei ollu RNG. Oli. Se oli full RNG. Et ollu. Mun sielissä. Et viitti! Yks takaa, yks sun takaa. Joo, ikkunaa. Oi vittu, teet on kolme siellä. Nois. Okei. Vitsi Eetu! Mitä tää Boris tekee? Voitko sä lopettaa sen valin? No kun Boris ei tee mitään. Vittu mä oon tehnyt ihan just. Aplodit, yks shortin. Kuka jää vittu venoille tonne tuolla mun puskuun? Tää on vittu nauhut. Vittu tää on se. Nice.
niinku se oliks piirin. Lol, se on langi. Ampuas. Miten toi on sun? Ai mä likasin vielä. Koska se oli flikki. Per defu sille jää just tollanen niin niinku et ehtii tulla se. Eikö mä vaan uusi? Koulista! Mä painan miinusta nyt. Vahingossa niinku, mä en tiedä mitä tää oma tekee, tää oma afka. Mitä diinolla et liikkuu? What the crap? Mitä sä menit siitä läpi? Mä kuulin sut. Tää on just samaan aikaan siitä. Molemmat siellä. Mitä? Mitä? Taas on siellä jalko. Miten mä en osu sun päähän? Mä näin sun pään vielä siitä. Lästkäs sait. Okei. Okay. Mä oon nyt mennä heti tuon tohon flashoon. Toi menee varmaan aivan päälle. Miks sä olet? Niin mä tein tuon toisen legi. Ei! Ysi! Nyt tulee syksy. Aka Suomen kevät. Mä itse toi shotin. Hell this is... Bonus is go fuck yourself, mamma. Siis ehkä vaan menee istu johonkin kulmaan. Tai nyt ei oo mä ammuin vähän, koska mulla oli se... Fucking retard. I mute you. Okei, okay, I mute you. Joo! Just hyppään. Throwing fire. Siis, just kun mä vaihan, mä kuulen vaan kun se molotovi niinku... Mä kuulen ne molotovi äänet.